Hyvä, mä vähän fiksaan sua. Tiesitkö, että Elisalta löytyy ihan älytön määrä arkkupakastimia? Ei muuten pidä paikkaansa, ainakaan vielä. Tiesitkö, että Elisalta löytyy myös laaja valikoima kodin elektroniikkaa? Ase! Kyllä! Vaikka tyylikäs ja turvallinen Samsung Galaxy A5, voit maksaa sen myös edullisesti osissa ilman sentinkään korkokuluja. Elisan myymälästä tai osoitteesta elisa.fi.